Niin ylitti kyllä odotukset ja kyllä kelpaa ihastella. Alkoi olemaan se ulkoverhous siinä kunnossa meillä se edellinen, että vähän riskiä, että tuleeko jostakin nurkasta vesi läpi. Ja kilpailutin, parikin firmaa kävi tässä laskemassa tarjousta ja sitten seuraavana kesänä kotopalvelut otti yhteyttä, että vieläkö on ajankohtaista. Kotitalousvähennys oli iso tekijä tässä koko remontin onnistumisessa sille, että tavoite oli, että saadaan molempien 2 vuoden kotitalousvähennykset hyödynnettyä aika lailla täysmääräisenä tämän rempan. Niin sinne sitten kävi, että edellisen vuoden puolella tehtiin tosiaan tuo kattoremppa ja seuraavana vuonna sitten alkuvuodesta heti niin ulkoverhous. Ja siinä tuli työtä sen verran, tai työn osuutta tuli sen verran, että saatiin sitten molempien vuosien kotitalousvähennykset täysmääräisenä hyödynnettyä. Mun mielestä oli kyllä tosi sujuva se. Niin ja sehän oli loppujen lopuksi aika mukava se, että oli niin sanottu avaimet käteen systeemi, että ei ollut kukaan täällä tuntitöissä, niin ei tarvinnut miettiä, että tekeekö pojat siellä ahkerasti töitä. Muutenkin tuntui, että meidän toiveet otettiin hyvin huomioon. Tai sillä nopeasti reagoitiin niihin. Näihin tarpeisiin niin ehdottomasti suosittelen kyllä. Kaikille, keillä on tarve uuteen ulkoverhoiluun tai uuteen kattoon, että voidaan kyllä suositella.